Mutta pitää olla aina vaihtopelaajat kaikilla. Ja niin miten tämä peli tapahtuu, niin tämä on se meidän targettimies, kun me pelataan pallo alalta esimerkiksi tänne puolustajalle. Pallo. Niin meidän laitahyökkääjä tulee puoleen kenttään rajaa vastaan, ja tämä saa paineen todennäköisesti laitalinkiltä tästä näin. Silloin vaihtoehtona kierrättää se tänne toiselle puolelle, 3 sekunnin sääntö, ota haltuun, arvioi tilanne, tee ratkaisu. 3 sekuntia syöttö, tai sitten pelaa eteenpäin. Tämä 10-paikan ukko tulee hakemaan sitä palloa tähän väliin. Onko teillä kaikilla selkeä juttu vielä? No. Tämä laitalinkki antaa tänne toisen vaihtoehdon, ja nämä alemmat keskikentät pelaa suurin piirtein toppareitten eessä. Me pyritään pelaamaan tähän nopea tiputus tai tänne laitaan nopea heitto. Tai vaihtoehtoisesti takaisin tänne ja kierrätys. Jos tämä ukko on täällä, niin silloin tämä tippuu tänne ja tuolta siirrytään tuonne hyökkäykseen. Vaihtopari. Mitä alempi keskikenttä? Nyt mä kerron. Jos tästä saadaan, se mihin me pyritään, on nimenomaan se, että tästä tulee alemmalle keskikentälle tähän tiputus. Alemman keskikenttä tehtävänä on heittää pallo nopeasti kulmalippua kohti, joko ristiin tai samalle puolelle. Ja nyt täällä on nämä meidän laitahyökkäät, mitkä on meidän niin sanotut hyökkäyksen ykkösukot. Jos se pallo pelataan tänne puolelle, niin tämä pitää sen vastustajan puolustuslinjan matalalla. Täällä on vastustajan puolustuslinja. Niin nämä laitahyökkäät ei saa ikinä olla täällä puolustuslinjassa kiinni, vaan niiden pitää olla siitä alempana noin 5 metriä. Että ne pääsee siinä vaiheessa, kun tämä heitto lähtee, niin olen täydessä juoksussa, että me puretaan paitsioansa. Ymmärrättekö? Jos te lähdette tästä pakin vierestä, niin te olette paitsiossa. Jos te lähdette pakin alta, niin te pääsette juoksemalla oikein heivaamalla sen pakin ohi. Ja kun me pelataan se tänne päätyyn, niin silloin meidän laitahyökkääjällä on ne vaihtoehdot. Joko se haastaa jalla ja paukuttaa yläkulmaan, joko se keskittää 16 linjalta boksiin, missä meillä on kärki ja toinen laitahyökkääjä, tai sitten se pysäyttää peliä ja kierrättää sen tähän alemmille keskikenttäpelaajille. Koska vastustajan linjahan menee tonne päin siinä hyökkäyksessä. Mä tekisin ihan yksi. Voi mennä saunaan, jos ei Simolla on muuta, mutta niin se, että kun me tuosta alemmalta keskikentältä jaetaan tuo pallo joko tuonne vasempaan tai oikeaan laitaan, niin Unohdit. Eikö mä vaan niin mitä tekee toinen laitahyökkääjä? Mä vaan mietin, että jos me jaetaan puolesta välistä 16 kaarta ja keskiympyrää pallo tuonne oikeaan laitaan, niin ehkä sitä todennäköisyyttä se, että pelataanko me maata pitkin korkeana pallona ja saadaanko me se haltuun, saadaanko me edes ilmaan se pallo ja mikä on todennäköisesti, että me saadaan se pallo tonne? No jos minä on siinä, niin Jos mä nyt sanon niin... Ja siis ehkä se, että nimenomaan se, että miten me päästään siihen tilanteeseen, että me saadaan se pallo tonne oikeesti niinku reenien ja jne kautta. Voi jatkaa saunassakin. Joo, mä voin kertoa sen, että ylipäätään, että vitosdivari tai meillä on tämmöinen taktiikka, missä kaikki suurin piirtein alitajuntaisesti tietää, mihin se pallo tulee seuraavaksi. Niin se antaa meille jo aika ison edun tässä sarjassa tehdä. Ja me on yhden kerran yrityksen kanssa reenannut tätä samaa kuvioa harjoituksissa. Ne ei halunnut lopettaa sitä, koska me kierrätettiin täällä puolustuksella vastustajaa, eli omia pelaajia vastaan reeneissä. Ja pelattiin se 2 kertaa 10 paikan kautta tonne. Niin se oli 6 sekunnissa tuolla kulmassa. Meillä ukko juoksee ja niiden koko linja pamaa tonne päin. Ja kun se keskitti sen tänne 16 korville, 20 korville, niin meiltä tuli täältä 4 ukkoa. Se oli aina vaarallinen tilanne. Jos se menetettiin, niin silloin meillä oli täällä alla kuitenkin ukkoja, koska pakka oli tiiviin. Mä voin kertoa, että 2008 vai 9 vai 10 tätä pelattiin ja tää toimi. Silloin kun kaikki pelasi silleen. Mut sitten tuli miehiä, ketkä ei ollut reeneissä, uusia kavereita ja sit se hajosi. Sorry. Mutta tää on tuttu taktiikka ja tää toimii niin pitkään kun kaikki tietää mitä tehdään. Kyllä. hei, yksi kysymys. Mä laitahyökkääjä. Niin kun pelataan sitä toista laitaa, niin saako ne, pitääkö ne, voiko ne kaventaa, voiko ne mennä sinne keskelle? Pitää kaventaa. Silloin kun pallo on, sanotaan, että tämä kenttä jakautuu 3 osaan pituussuunnassa näin. Silloin kun lähdetään pelaamaan tänne päin, niin tämä laitahyökkääjä kaventaa tänne, koska tämä kun menee boksiin, niin tämän pitää olla tällä 16 kulmalla. Ja
sitten kun taas se vaihtuu, niin tältä puolta tullaan näin. Eli Ja jos se vaihtuu, niin siellähän on laitapakki, mille voi pelata sinne. Siellä on koko kaista tyhjänä. Se ei haittaa mitään, jos se on kaventanut se hyökkääjä siellä. Kyllä, juuri näin. Mä en lähde nyt tän enempää tekemään puolustajan ja hyökkääjän keskinäisiä vaihtoja. Jos toinen haluaa levätä, niin toinen voi mennä ylös ja alas. Ne pitää oppia pelissä ja pelaamalla. Me ei voida niitä käydä reeneissä läpi. Mut saa kaventaa, pitää kaventaa. Ei pidä maata siellä. Mä oon laituri, niin mä oon laajassa. Joo, ja klassinen tää paikanvaihto, mihin voidaan päättää tää sessio suunnittumara helvetin hyvin sillä lailla. Joo, ihan äärimmäisen hieno esimerkki. Mutta tämä, mihin mä haluan päättää tämän session, niin on tämmönen, että mä ajan teille kaikille tämmöiset laput. Nyt on ihan sama, mitä pelipaikkaa olette aikaisemmin pelannut. Laita kiertämään. Pinille mukaan. Niin. Mä vie sen sinne. Ihan sama, mitä pelipaikkaa olette pelannut. Laittakaa siihen oma nimi ja toivottu pelinumero uuteen paitaan, jos mä en tiedä kuinka hallitus. Joo, päin. Hei, sen verran, että vanhoilla etuajo-oikeus pois lukee Niin. Mertasen Tomille. Ja hei, sillä lailla, siellä on ne pelipaikat, kuunneltaas nyt hei, siellä on ne pelipaikat merkattu niillä ympyröillä. Niin laittakaa 1, 2, 3 siihen, mitkä on teidän halutut pelipaikat. Niin mä pyrin peluttaan teitä sen mukaan sitten ensi kaudella. Jos olette ollut pakkena, mutta olette viimeiset 5 vuotta halunnut hyökätä, laittakaa sinne se 1 sitten sinne paikkaan, mihin haluaa. Ihan, anteeksi, kysyn näin yleisellä foorumilla, että jos laittaa niinku pakiksi numeron 2 ja keskikentälle numeron 1 ja vaikka topperiksi numeron 3, niin joudutaan silti kärkeen. Ei, sit ei joudu pelaamaan kärkeä, koska en mä laita sinne, missä ei halua pelata. Eli ykkönen on se suosikki laittaa. 1 on suosikki, 2 on toisiksi ja 3 on kolmanneksi. Sitten siellä alalla on pari viivaa. Jos on jotain palautteen antamista tai jotain muuta haluatte kertoa minulle nyt tällä lailla anonyymisti, eli omalla nimellä, silleen, että muut ei kuule, niin laittakaa palaute sinne. Kiitoksia, että jaksoitte kuunnella. Älyttömän hyvää. Kiitos. Ja tästä voidaankin Hyvä pohjustus, hyvä pohjustus. Hyvä kevyt pohjustus. Kysypä jotain.